Totta. Oh! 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 Nyt se tapahtui! Minähän olen pohjimmiltani jäyhä suomalainen korvenraivaaja tyyppi. Hitaas rakastumaan. Mutta olen aina tiennyt, kun se oikea sattuu kohdalleni, niin minä pyörryn onnesta. Hyvänen aika. Mikä teille tuli? Nuo kultareunaiset hiukset, joissa ikään kuin auringon korona liekehtii. Nuo timangeilla täytetyt korvat, tuo ryhti. Ei saa pyörtyä. Noiden hellien sinisten silmien katse, jalonenä, täyteläinen suu, kaula. Nuo tuossa, tuo vatsa, nuo munuaiset, tuo perna, tuo maksa, tuo aima, tuo umpisuoli. Eikö tuo nyt mene vähän liian pitkälle? Menee, varmasti menee liian pitkälle, mutta en saa millään pysäytettyä rakastuneita huuliani. Huuleni suoltavat ensirakkauten sanoja. Rakas, en kestä enää. Nimeni on Urho Turhapuro junior. Tuletko vaimokseni, rakas? Mitä? Onko sinun nimesi Turhapuro? On. Minun isäni nimi on Uuno Turhapuro. Hän on kova naisten mies ja täytyy taata, että poika ei ole kovin kovassa puusta putonnut. Siis yhä ihmeempää. Sinun isäsi on siis Uuno Turhapuro. Kyllä. Minä en ole häntä koskaan tavannut, mutta hän on kuulemma saanut vaimokseen maailman ihanimman ja kauneimman naisen. Mitä? Onko Uuno sanonut niin? On. Oi sitä Uunoa. Minä olen nimittäin se nainen. Mikä nainen? Se hänen vaimonsa. Ei saa olla totta. Minun isäni on vietellyt minun rakkaimpani. Niin siinä on päässyt käymään. No, ja nyt mennään tapaamaan Uunoa. Ei missään tapauksessa. Me mennään tapaamaan Uunoa. Minä tarjoan pullakahvi. No siinä tapauksessa. No niin. Tänne päin. Sopii. Uuno! Täällä on yllätys! Mitä? Missä Uuno on? Ja vielä ruokailuaikaan. Ai onko sisukilla ruokailuaika? On. Uunolla on ruokailuaika aamusta iltaan. Sen tähden hän ei yleensä lähde minnekään. Jahas. Siitäpä juolatikin mieleeni, ettei sattuisi olemaan mitään pientä suuhunpantavaa. Hiukka niinku hiukko. On. Käykö makkara? Käy! No ainakin selvis, että olet isäs poika. Olen. Ja sitten vielä yksi kysymys. Pystyykö Uuno kovinkin pitkään nielemään tällaista kuivaa makkaraa vai huuteleeko hän sen mielellään alas esimerkiksi oluttilkkasella? Hyvin mielellään. Kiitos. Mutta kun nyt ei ole. Jahas. Eikä minä pistän itseni pitkäkseni hetkeksi aikaa ja ehkä muori kipasee hakemassa. Että mulla on poika! Johtaja Turhapuron ja suvun jatko on turvattu. Ai. No se asia tuli selväksi. Mutta kuule, yksi asia on pikkusen epäselvä vielä. Niin mikä asia? Että kuka se on tämä äiti? No Manta samalta kylältä. Manta. Enpäs nyt heti muista. No sulla oli ollut niitä naisia tukussa ja vähittäin niin paljon, ettei niitä kaikkia voi millään muistaa. Niinpä se on. Mutta kas kun tämä Manta ei ottanut mitään yhteyttä silloin, kun sinä synnyit? No ei tää äiti viittinyt häiritä johtaja Turhapuroa niin pikkujutulla. Mähän olin silloin niin pieni vielä. Niinpä. Ai, ole onnellinen, ole poika. Kuusaa koko maailmassa, mulla on poika.